Arvoisa yleisö, tervetuloa luonnonfilosofian seuraavan tiistain kokoukseen. Minun nimeni on Esa Soini ja toimin luonnonfilosofian hallituksessa. Tänä syksynä tämän kokoussarjan teema on tekoäly ja ihmisyys. Ollaan hypekäärän huipulla tämän tekoälyn suhteen aina. Pohdimme sitä, miten ihmisyys vaikuttaa tekoälyyn ja päinvastoin. Ja seuraamme luonteen mukaisesti lähestymme tätä aihetta enemmän filosofisesti kuin teknisesti. Mutta on kuitenkin tärkeää ymmärtää, mitä tekoäly on ja miten se toimii. Tätä meillä on selittämässä professori Erkki Oja, joka on maamme johtajia tekoälytutkijoita. Jos mä lonkalta heitän, onko se niin, että sä oot 50 täytöskirjaohjelmat tältä alalla? Vähän yli 50. Esityksen otsikko on tekoälyn algoritmit ovat vain tyhmää perusmatematiikkaa. Tämä on provokatorinen otsikko, mutta niinhän täytyy ollakin. Otsikko viittaa siihen suuntaan, että ei tässä tekoälyssä oikeastaan ole mitään mystiikkaa. Kannattaa kuitenkin muistaa tieteiskirja Arthur C. Clarken sanat, riittävän kehittynyttä teknologiaa ei voi erottaa taikuudesta. Erkki Oja on täysin palvellut tietotekniikan professori Aalto-yliopistosta. Hänen tutkimus- ja opetusalansa ovat neurolaskenta, koneen näkö ja signaalikäsittely. Hän on luennoinut ja tehnyt tutkimustyötä useissa yliopistoissa Suomessa ja maailmalla. Aalto-yliopiston Erkki Oja johti 3 peräkkäistä Suomen Akatemian huippuyksikköä vuonna 2000 ja 2014. Aikanaan hän oli Suomen siteeratun tutkija tietotekniikkatieteessä. Erkki Oja on ollut Euroopan neuroverkkoseuran puheenjohtaja. Hän on saanut useita kansainvälisiä huomionosoituksia, esimerkkinä maailman suurimman tekniikan alan järjestön IEEn Frank Rosenblatt Award ja Uppsalan yliopiston kunniatohtorin arvio. Erkki, ole hyvä, anna palaa. No niin, kuuluuko hyvin? Joo, kiitos Esa tästä esityksestä. Tapana on sanoa, että tuskin tunsin itseäni siitä, mutta en kehtaa sanoa, kun mä lähetin itse Esalle noita tietoja. Todellakin Aalto-yliopistossa olen toiminut ja jäin eläkkeelle sieltä noin 10 vuotta sitten. Ja esitelmäni otsikko on tekoälyn algoritmit ovat vain tyhmää perusmatematiikkaa. Tätä tyhmää ei nyt pidä ymmärtää niin kuin mitenkään halveksivasti. Tämä liittyy nyt lähinnä siihen keskusteluun, kun aika paljon näkee ihmisiä, jotka ei ehkä tunne tätä alaa niin hyvin, niin kysymässä, että missä se älykkyys siellä, onko se todella älykäs se ohjelmisto, mitä käytän. Missä se äly on, ja koitetaanpa nyt tässä sitten katsoa, miten se toimii, ja koitetaan kaivaa se äly esille sieltä tekoälyn ytimestä. Todellakin aloitimme 1970-luvulla siellä. Silloin aloitin itse jatko-opinnot akateemikko Teuvo Kohosen oppilaana, ja sitten oli näitä huippuyksiköitä. Aloitimme ensimmäisen maisteriohjelman tällä alalla professori Heikki Mannilan kanssa, ja nyt sitten tätä työtä jatkaa tämmöinen Finnish Artificial Intelligence Center FCAI, joka yhdessä Helsingin yliopiston kanssa. Siellä on hyvin, hyvin aktiivista toimintaa tällä hetkellä. On paljon jatko-opiskelijoita ja tohtoreita tulee, ja heillä on myös varsin hyvät yhteydet näihin Suomen tekoälyfirmoihin. Mutta se siitä. Ajattelin nyt puhua teille 4 aiheesta. Ensinnäkin, mitä se tekoäly on, mitä on neuroverkot ja mitä on tämä niin sanottu syvä oppiminen. Oikeastaan minun täytyy kysyä, että kuinka moni teistä tietää suunnilleen, mitä ne neuroverkot on. Hyvä, puolet suunnilleen, eli mä nyt yritän sen sitten selostaa jollain tasolla. Sitten toisena se, että miksi ja kuinka tämä niin sanottu syvä oppiminen toimii. Vihdoin sitten muutama sana näistä nykyisistä tekoälyä, sanoisin, sovelluksista, joista osa on tämmöisiä discriminative luokittelevia tekoälysovelluksia, osa on sitten
sisältöä luovia tai sisältöä tuottavia tekoälyjärjestelmiä, niin kuin nämä uudet kieltä käsittelevät järjestelmät. Ja sitten tulevaisuus, tietenkään en tiedä mikä se tulevaisuus on, enkä itse asiassa ole ollenkaan niin kuin paras ihminen tässä maassa siitä edes puhumaan, koska mä oon ollut ensinnäkin poissa, sanotaanko aktiivipalveluksesta aika pitkään ja sitten sen tulevaisuuden ymmärtämiseen ehkä tarvittaisiin ihminen, joka tajuaa, miten tämä yhteiskunta todella toimii. Ja mä olen nyt tämmöinen insinööri enemmän, tai yksinomaan oikeastaan. Mitä se tekoäly on, mitä on koneoppiminen ja mitä ovat neuroverkot? No, tekoäly AI, se on semmoinen vanha tieteenala 50-luvun lopulla perustettu ja se on sitten mennyt niin kuin eteenpäin tutkimuspuolella sillä tavalla aika onnahdellen. Aina välillä siellä on keksitty jotain ja sitten taas vaan puurettu. Se tutkii muun muassa tämmöisiä asioita kuin logiikka, haku, miten jostain tietokannasta haetaan jotain tietoa, pelit, vaikka shakki, go. Muistatte kuinka tämä Deep Blue löi ihmisen Garry Kasparovin siinä shakissa ja sen jälkeen kai jopa nämä halvat läppäri-shakkiohjelmat varmaan päihittää niin kuin melkein kenet tahansa. Sitten tämmöinen question answering, joka on ehkä vähän sitä Google-puolen touhua. Sitten luonnollisen kielen käsittely, siis tietokoneella digitaalisesti. Sitten hahmon tunnistus, joka tarkoittaa esimerkiksi kuvien tunnistamista tai sitä, että jos teillä on semmoinen autonominen auto tai semmoinen lähellä sitä oleva auto, niin tapa, millä se niitä reunaviivoja lukee ja ympäröivää todellisuutta lukee, se on hahmon tunnistusta, yrittää päätellä, missä se auto kulkee. Ja oikeastaan tämä sovellus liittyy myös tähän robotiikkaan, eli tehdään sitten ihan semmoinen liikkuva fyysinen laite, joka käyttää tekoälyä. Kaiken kaikkiaan huomattava osa tästä tutkimuksesta on niin kuin ohjelmistojen tutkimusta, ohjelmistokehitystä, eli ei rakenneta mitään semmoista Terminaattorin tapaista otusta, joka mönkii jossain, vaan se näkyy lähinnä niin kuin tietokoneen ruudulla se tulos. Sen takia, että se on paljon helpompaa, koska tuommoisen liikkuvan laitteen rakentaminen on todella hankalaa. No nyt sitten tästä metodologiasta, niin voisi sanoa, että tässä viivan vasemmalla puolella on jonkunlainen perinteinen tekoäly ja oikealla puolella on sitten niin sanottu koneoppiminen. Jossain tuossa tekoälyn tutkimuksen edetessä niin huomattiin, että ei sitä kaikkea niin kuin pysty ohjelmoimaan. Että ihmisjärjellä niin kuin me ei voida tehdä niin valtavaa ohjelmaa ihan noin kirjoittamalla todella kirjoituspöydän ääressä, että siitä systeemistä tulisi jotenkin älykäs. Vaan osoittautui, että on parempi katsoa, minkälaista dataa meillä on tietyissä tilanteissa ja yrittää oppia siitä datasta sitten, että miten sitä voitaisiin käsitellä tavalla, joka muistuttaa ainakin ihmisälyä. Täällä on sitten neuroverkot, joka on yksi tapa toteuttaa sitä koneoppimista. Ja neuroverkkojen keskellä on sitten se kaikkein tämän hetken kuumin menetelmä nimeltään syväoppiminen tai deep learning. Osa neuroverkoista, se joka ei mene tuohon tekoälyn piiriin ollenkaan, niin on sitten enemmän semmoista lähellä jo niin kuin kognitiivista neurotiedettä olevaa. Yritetään niin kuin rakentamalla näitä malleja niin katsoa, että miten ihmisen todelliset neuroverkot mahdollisesti toimisi ja mikä tietojenkäsittelyperiaate siellä voisi olla. Eli tässä on koko ajan ollut niin kuin kaksi tämmöistä tavallaan kilpailevaa tapaa. Esimerkiksi halutaan tehdä joku päättelyjärjestelmä, niin se perinteinen tapa ehkä, joka oli hyvin suosittu 80-luvulla. Jotkut teistä ehkä muistaa tämmöiset asiantuntijajärjestelmät, jota toi ylempi kuva, jossa asiantuntijalta kysyttiin vaan niin sanottu tietämyskanta, tai että kun hän päättelee jotain, niin minkälaisia sääntöjä hän käyttää. Ja ne upotettiin sitten tuommoiseen tietämyskantaan, ja sitten se oli tietynlainen looginen päättely, josta saatiin vastaus.
johonkin kysymykseen. Query. Mutta sitten se neuroverkko, joka on nyt oikeastaan aika lailla niin kuin ajanut yli tästä toisesta mallista. Ja nykyään kun puhutaan tekoälystä, niin mun hämmästyksekseni, kun nuoret puhuu tekoälystä, niin ne tarkoittaakin näitä neuroverkkoja. Kun taas muistan erittäin katkerat taistelut, mitkä meillä oli 70-luvulla, 80-luvulla, vielä 90-luvullakin meillä neuroverkkotutkijoilla niin kuin tekoälytutkijoita vastaan, kun ne sanoivat, että eihän noi on yksinkertaisia tilastollisia malleja, että ei ne ole mitään tekemistä älykkyyden eikä oikein minkään kanssa, että menkää pois. Te ette ole tietojen käsittelyihmisiä ollenkaan, te olette jotain matemaatikkoja. Mutta nyt sitten taas tälle toiselle puolelle on ilmeisesti lähes mahdoton rekrytoida esimerkiksi jatko-opiskelijoita, kun kaikki haluaa nyt tehdä näitä neuroverkkoja. Mutta se neuroverkko, toi voisi olla jonkunlainen chippi, semmoinen ihan hardware-laitekin, mutta ajatelkaa sitä laskentakaavana. Tuossa alhaalla olevaa, täällä ei ole muuten mitään pointeria varmaan, vai? Ei tarvitse. Laskentakaavana ja samalla tietysti sitten niin kuin tietokoneohjelmana. Siinä on, näette, että siinä on 4 tuommoista input 1, input 2, input 3, input 4, ja ne on nyt sitten se data, jolle me halutaan jotain tehdä. Niitä on nyt vain 4, mutta ajatelkaa, että niitä voi olla mielivaltainen määrä. Siinä voisi olla vaikka kuva, joka me haluttaisiin luokitella. Ja sitten tuossa on tämmöinen hidden layer, piilokerros, ja ne on nyt sitten niitä oikeita laskevia neuroneita, joiden toiminta on niin kuin äärimmäisen yksinkertainen. Eli jokainen noista pompuloista, katsotaan vaikka tätä ylintä pompulaa tuossa hidden layerissa. Ymmärsin, että täällä on aika paljon fyysikoita, että siitä ei tuota mitään ongelmaa teille tämä laskennallinen puoli. Niin näette, että noista inputeista niin kaikki 4 inputtia niin menee siihen pompulaan. Nyt sillä pompulalla on 4 niin sanottua painokerrointa, niin sanottua parametria. Ja se kertoo niillä 4 parametrillä nuo 4 lukua, jotka menee sinne sisään. Lisää niihin sitten vielä 1/5 parametrin. Sitten työntää sen läpi semmoisesta epälineaarisesta funktiosta y on fx, ja sitten sylkäisee sen lopputuloksen, minkä se saa, niin tuonne seuraavaan kerrokseen. Ja siis nämä inputit ja sitten ne parametrit, ne on kaikki desimaalilukuja. Se on sitten tekniikka, että kun ne on näitä niin sanottuja floating point lukuja, että onko se 8 bittiä, 16 bittiä, mutta ne on siis desimaalilukuja, niiden on oltava lukuja. Ei sinne mitään sanoja voi työntää. Ne ei ota vastaan lukuja. Ja sitten tulee tämä output. Ja nyt tämän opettaminen tapahtuu sillä tavalla, ehkä mä katson seuraavan kalvon kohdalla sitä. Näistä traditionaalista mä en puhu ollenkaan, mutta ehkä taas sitten, jos olette seurannut alaa, niin muistatte tämmöisen IBM Watsonin, jota käytettiin aika paljon ainakin lääketieteellisessä diagnoosissa. Se on kovin erilainen kuin se neuroverkko, se on hyvin monimutkainen ja iso järjestelmä, joka kyllä kaiketi sitten toimii, mutta ja varmasti sen kehitystyötä IBM:llä tehdään edelleen. Mutta keskitytään nyt näihin neuroverkkoihin. Otetaan tämmöinen esimerkki, aikasarja. Te tiedätte, että maailma on täynnä semmoisia mittaussarjoja, missä vaikka ajan mukana joka päivä mitataan jotain ja saadaan sitten joku luku, vaikka lämpötilaa tai joku vastaava. Ja näette sen aikasarjan tuossa alemmassa osassa kuvaa. Ja sitten ongelmana on nyt se, että me tiedetään, että tässä aikasarjassa nämä arvot riippuu toisistaan, tai ainakin korreloi. Siinä ei ole varmaan niin kuin kausaalista yhteyttä, jos olisi, niin se olisi liian helppoa. Mutta siinä on tämmöinen korreloiva yhteys, että suurella todennäköisyydellä voidaan niin kuin ennustaa, mikä arvo on, jos me tiedetään niitä edellisiä arvoja. Ja kuvitellaan nyt, että vaikka 4 edellisellä arvolla, niin me voitaisiin ennustaa se 5. arvo. Niin tähän neuroverkkoon oikein omia, ja sitä on todella paljon käytetty ja todella hyvillä tuloksilla. Otetaan nyt tämmöinen neuroverkko, mikä on tuolla ylhäällä, jossa on sitten 4 inputtia, koska me halutaan noin 4 tavallaan vanhaa arvoa syöttää sinne neuroverkkoon. Sitten siinä on tuo kätketty kerros ja outputtikerros, ja sen outputin pitäisi nyt sitten antaa semmoinen arvo, joka on niin kuin toi 5. Eli sen pitäisi ennustaa tuon 5. pisteen arvo. Ja nyt tämä opetus käy sillä tavalla, että
me otetaan tuosta aikasarjasta semmoisia 5 pisteen peräkkäisiä arvoja, niin kuin liuuttaen sitä tällä tavalla. Ja aina kun me saadaan semmoinen 1, niin sitten me pannaan ne 4 niin kuin vanhaa arvoa tuonne inputteihin ja se uusi arvo tuonne outputtiin ja sitten me ravistellaan niitä parametreja tietyllä oppimisalgoritmilla, niin sanotulla backpropagation-algoritmilla. Niin, ja tarkoituksena on se, että ne parametrit asettuu semmoisiin arvoihin, että se verkko laskee sinne outputtiin sen, mikä me halutaan sinne tulevan. Niin tarkasti kuin mahdollista. Ei se ihan tarkasti sitä yleensä pysty laskemaan, mutta niin lähelle kuin mahdollista. Sitten pannaan uudet arvot taas, ravistellaan ja näin. Käytännössä ravistelu tapahtuu vähän niin kuin hitaammin, ei loppuun asti kerralla, vaan aina pikkusen muutetaan. Ja me käydään tuota opetusjoukkoa läpi ehkä satoja, ehkä tuhansia kertoja. Ja sitten siinä todella käy niin, että lopulta tuossa on toi musta viiva, on se todellinen käyrä, joka tässä tapauksessa on joku valuuttakurssi, ja nuo pienet pisteet on sitten niitä neuroverkon antamia. Ei suinkaan niin, että se neuroverkko niin kuin itsellään ratsastaisi tuossa, vaan siinä tuossa mustassa käyrässä toki on niin kuin aina käytetty niitä todellisia 4, eli se ennustaa vaan aina sen seuraavan arvon. Mutta tämä toimii hämmästyttävän hyvin. Ja nyt katsotaan vähän näitä parametreja, montako parametria tuossa nyt sitten on. Nyt siinä on siis 4 inputtia, joten noissa 3 piiloyksikössä kussakin on 4 plus 1 parametri. Kun mä sanoin, että niissä on ne painokertoimet ja sitten niissä on se yksi ylimääräinen parametri, eli 5. Ja kun niitä on 3, niin sitten tulee 15. Ja sitten tuossa output-yksikössä on 4, koska sinne menee noiden 3 neuronin inputit ja siellä on sitten ne 4 parametria. 19 parametria. Tuo neuroverkko näyttää pieneltä, mutta loppujen lopuksi, niin kuin mä kohta näytän, niin tässä on kyseessä regressiomalli. Niin tämmöinen 19 parametrin epälineaarinen regressiomalli. Jos sitä ajattelisi jotenkin muuten kuin neuroverkkona, niin ei se nyt niin pieni olisi. Tämmöisiä tilastotieteessä vielä kummasteltiin joskus muutama vuosikymmen sitten. Iso asia oli vuonna 1989 tämmöinen ranskalainen kaveri Yann LeCun, joka sitten muutti Amerikkaan, niin teki tämmöisen käsinkirjoitettujen postinumeroiden luokitussysteemi. Silloin vielä tohon aikaan niin kirjeisiin ja kortteihin Amerikassakin niin käsiin kirjoitettiin ne numerot ja piti keksiä järjestelmä, joka lukee siitä niin kuin yhden numeron kerrallaan ja sitten kertoo, mikä se numero on. Siis tämä postin lajitteluhan on tyypillinen, missä automaatio on hyvin pitkälle, ei kukaan jaksa niitä niin kuin käsin lukea ja heitellä niihin laatikoihin, vaan konehan sen tekee. Suomessa on tehnyt jo muistaakseni 70-luvulta lähtien. Niin siinä se inputti sille verkolle on tietysti se numero, joka esitetään tuommoisessa 16 × 16 hilassa, mikä on mustia tai valkoisia pisteitä, 256 dimensioinen inputti. Sitten siinä on näitä piilokerroksia ja sitten tuolla on, niin kuin näette, 10 tuommoista output-yksikköä, jotka on numeroitu 0–9 ja se kertoo niin kuin mikä se numero. Tuossa nyt esimerkiksi, kun se on 5 selvästikin tämä, niin siellä tuon yksikön, jos on numero 5, niin sen pitäisi nyt antaa, periaatteessa sen pitäisi antaa 1 ja noiden muiden pitäisi antaa 0. Mutta niin hyvin tämä ei toimi. Käytännössä siinä käy niin, että ne muut antaa jotain 0,1, 0,2 ja toi 5 vastaavaan antaa jonkun semmoisen kuin 0,9. Koska tämä on siis tilastollinen malli, joka käyttää desimaalilukuja, ei tämä ei ole mikään binäärinen semmoinen päättelysysteemi ollenkaan. Tässä nähdään myös, että siinä on vähän rakennetta noissa, ne ei ole ihan vaan semmoisia niin kuin sokeita neuroneita, vaan käytännössä siinä otetaan semmoisia ikkunoita, pienempiä ikkunoita tuosta inputista ja niitä syötellään sinne ja samoin siellä on pieniä ikkunoita noissa, mutta se on sivuseikka. Itse asiassa tämä on niin sanottu konvolutiivinen neuroverkko, se CNN. Mutta se kaikkein kuumin topiikki, johon oikeastaan tuo oli johdatus, niin on nyt tämä syvä oppiminen. Katsotaan esimerkin avulla, mitä se tarkoittaa. Oikeastaan mä olen siitä aika paljon jo kertonutkin, mutta katsotaan vielä kerran. Ajatellaanpa, että haluatte rakentaa tietokoneohjelman, joka tunnistaa kasvoja
joko ihmiskasvoja tai kissan kasvoja. Siinä on teillä dataa. Ja tehdäänpä se nyt sitten neuroverkolla. Otetaan paljon näitä kasvoja, sekä kissojen että ihmisien kasvoja, ehkä tuhansia, kymmeniä tuhansiakin voi olla. Ja nimenomaan ideana on se, että nyt meidän täytyy tietää, jokaiseen kasvokuvaan täytyy liittää nyt se tieto, että onko se ihminen vai onko se kissa. No mistä me nämä saadaan? That's the problem. Siis tämän opetusmateriaalin kasaaminen on yksi niitä suuria ongelmia. No netistähän usein löytyy tietysti tavaraa, missä on se kuva, teksti, semmoinen caption ja siinä se ilmenee, mutta jos ei ole, niin sitten pannaan semmoiset ihmiset töihin, jotka ei paljon maksa. Eli esimerkiksi intialaiset tai vastaavat. Ihmiselle tämä on niin triviaali, että jos sä saat 1 sentin siitä, että sulle näytetään kuvaa ja sä merkkaat, kumpi se on, niin kyllä sillä jonkinlaiselle tuntipalkalle ehkä pääsee. Ja näin näitä paljon on tehty näitä niin sanottuja labelöintejä. Orjatyönä sanoisiko. Mutta nämä isot firmat on aika semmoisia kuin ne on. No niin, otetaan nyt se training material, missä siis meillä on niitä kasvoja ja sitten täällä aaltotuissa me tiedetään, onko se ihminen vai kissa. Ja nyt sitten tehdään se sama, mikä tehtiin äsken, että pannaan tuonne yksi kasvo, tänne sitten kerrotaan kumpi se on ja sitten taas ravistellaan, niin että ne parametrit, mitä täällä verkossa on, niin alkaa muuttua sillä tavalla, että lopulta se opetusmateriaali aika lailla tarkasti, no niin tarkasti kuin mahdollista, niin alkaa luokittua. Se on jännä sitten, tässä ainakin jossain vaiheessa, kun näitä katsottiin, niin oltiin ehkä kiinnostuneempia kuin tänä päivänä siitä, kuinka tämä jotenkin muistuttaa niin kuin ihmisen näköjärjestelmää. Sehän toimii sillä tavalla, että verkkokalvolle tulee tämä kuva semmoisena kuin se nyt tuolla maailmassa on, kaksulotteisena projektiona. Ja sitten siitä eteenpäin se menee muutaman semmoisen neurokerroksen, hermosolukerroksen läpi tänne näköaivokuorelle, missä se sitten tulkitaan se kuva. Ja siellä, jos katsoo, sinnehän voi niin kuin työntää elektrodin koeeläimiä ja katsoa, että mitä ne välikerrokset, niin kuin, mitä ne tekee. Siellä näkyy tämmöisiä jänniä, niin kuin sanotaan piirredetektoreita, niin kuin tuossa toi diagonal line node. Eli toi noodi, mikä on tuolla ylhäällä vasemmalla, niin se reagoi ainoastaan silloin, kun siinä kuvassa, niin sillä kohdalla niin on tuommoinen diagonaalinen viiva tietyssä kulmassa. Nyt tulee näitä piirreirrottimia. Mitä pitemmälle tuossa verkossa mennään, niin sitä enemmän siellä alkaa tulla semmoisia kasvohahmoja. Ja lopulta sitten, kun mennään loppuun asti, niin ne on jo ihan selviä ja toi luokitus toimii. Katsotaan demo. Niin käyttäen semmoista isompaa benchmarkia, missä oli luokkaa 10 000 kuvaa. Ja tässä näytetään niin kuin 5 sitten todennäköisintä luokkaa. Te muistatte, että siellä oli ne output-unitit ja jossain oli vaikka 0,9, 0,8, 0,6 ja otetaan sieltä ne 5 suurinta outputtia. Niin nyt se ehdottaa, että tämä on joku, mikä toi Kit Fox nyt onkaan ketun poikana, kun se on tämmöisiä. Noin. Se siis todella toimii hämmästyttävän hyvin ja tämä hämmästytti kaikkia, kyllä. Kun nämä kokeet ensimmäisenä tehtiin ja huomattiin, että toimiiko se neuroverkko nyt todellakin, kun niille on naurettu niin kauheasti. Et eikö todella mitään muuta tarvita kuin tehdä riittävän iso neuroverkko? Vastaus ikävä kyllä tieteen kannalta on, että ei tarvita muuta. Ei tarvita muuta. Miksi se toimii? No, nyt tulee tämmöinen vähän simplistinen selitys, mutta itse asiassa se on oikea, aika pitkälle niin kuin tarkka. Te muistatte, mitä tämä käyrän sovitus
koulussa tai ensimmäisellä vuosikurssilla se opittiin, että meillä on tämmöinen training data ja huomatkaa, että tässä on nyt sitten tulkittava niin, että toi vaaka-akselilla oleva on nyt se input ja pystyakselilla oleva on nyt se output. Ja sitten nuo pisteet olisi niin kuin se opetusjoukko. Ja nyt Carl Friedrich Gauss vuonna 1809 esitti tämmöisen pienimmän neliösumman sovituksen, jossa sovitetaan siihen parametrinen käyrä niin, että noiden pisteiden etäisyys siitä käyrästä niin kuin tietyllä tavalla minimoituu pienemmän neliösumman keino. Ja tämä nykyään tietysti tehdään voisi tehdä regressioanalyysin softalla. Ja tässä on tärkeää, että se toi käyrä antaa nyt sitten niin kuin sen outputin mille tahansa inputille, eli voidaan nyt sitten katsoa semmoisiakin inputtia, mitkä ei kuulu tähän opetusjoukkoon. Ja sieltäkin tuosta käyrältä voidaan lukea, mikä se y-arvo sitten on sillä kohdalla x. Ja nyt sitten kun huomataan, että tänään ei tarvitse olla tämmöinen yhden muuttujan tilastollinen menetelmä, vaan se voi olla niin kuin nyt multivariati, monimuuttujamenetelmä, niin me ollaan itse asiassa tällä tavalla luotu tämmöinen geneerinen input-output-kone. Curve fitting, tämä äskeinen esimerkki laskee skalaarimuotoiselle x:lle skalaarimuotoisen tulosteen y, mutta sitten tuossa syvässä neuroverkossa meillä on useita niitä syötteitä x1 xn, jos meillä on n input-yksikköä. Ja y1 ym on sitten ne outputit, tuossa tapauksessa 4 kappaletta, niin tietysti niiden välillä yhtä lailla on tämmöinen funktio ja sen tämä menetelmä sitten laskee. Siinä se tekoäly on, tämän päivän tekoäly. Tietysti siinä on, eihän se helppoa ole, kohta tullaan näkemään, että siinä on sitten tämmöisiä laskennallisia mutkia ja vaikeuksia, mutta periaatteessa se on nyt kyllä niin kuin tässä. Jotenkin aina toivoin, että se ei olisi. Täytyisi tässä olla niin kuin aina joku ideakin. Mutta jos Gauss 1809 periaatteessa tämän keksi, ja se oli nerokas ajatus silloin, eikä nyt oikein enää. Ja nyt mä niin kuin kysyn teiltä sitten, että missä se äly nyt on tuolla sitten. Joo, ole hyvä. Sanoit Gaussi, niin onko se Gaussi nyt hyvä juttu, onko muita jakautumia käytössä? Niin, no tämä ei liity ihan Gaussin jakautumiin, hän oli niin kuin monipuolinen nero. Ja mutta ihan tämä gaussilainen analyysi, niin tätä voi toki nyt sitten ajatella, siis tuo pieni neliösumma, nyt mä yksinkertaisen ehkä liikaa, se pieni neliösumma, tietysti minkä hän esitti silloin, niin on ihan hyvä, mutta toki tässä voi sitten mennä niin kuin muunkinlaiseen analyysiin, että suurin uskottavuus tai nimenomaan gaussilainen. Mutta periaatteessa se on niin kuin tässä. Mutta sitten kun tämmöinen niin kuin heitetään nyt jollekin pikkufirman innokkaalle insinöörille, niin kyllä se sitten tästä keksii kaikenlaista. No, katsotaan ensin tätä kuvaluokittelua. Ei kun niitä oli 14 miljoonaa niitä kuvia, anteeksi, nyt puhutaan tuhansista. Siinä kerättiin nyt tämmöinen tietokanta, missä oli 14 miljoonaa kuvaa ja 1000 luokkaan. Tämä oli nyt se, missä niitä intialaisia pantiin töihin, kun niiden piti niin kuin käsin leipelöidä 14 miljoonaa kuvaa. Se on kova homma, mutta se piti niin kuin käsin, niin kuin sanotaan manually classified, niin painamalla jotain näppejä. Ja tässä saatiin niin kuin vaihtelevia tuloksia, mutta sitten tämmöinen tekoälyguru Geoffrey Hinton, joka minusta on niin kuin tämän alan kyllä number one, että hän on Torontossa ja tunnen aika hyvin. Hän oli täällä meillä vieraanakin silloin, kun meillä vielä konferenssia järjestettiin. Niin hän esitti semmoisen niin sanotun AlexNet-nimisen verkon, missä oli 8 kerrosta. Ja siinä oli varmaan
60 000, muistaakseni 60 000 neuronia ja 600 000 parametria. Ja sen opetus kesti 6 päivää, ja sekin vaan sen takia, että se laskenta tehdään nykyään tämmöisillä niin sanotulla GPU-yksiköillä, eli graafisilla prosessoreilla, joita tekee Nvidia ja AMD-nimiset firmat. Ja tästä kaikki innostui hirveästi. Oikeastaan nuo tulokset, mitä mä näytin, niin ne oli kyllä meidän itse tekemiä, meidän labrassa itse tehtyjä, mutta lähinnä niin kuin jäljittelemällä tätä, mitä se Hinton teki. Ja siitä kaikki innostui hirveästi, että toimiiko tämä todella näin hyvin. No, tämänhetkinen tilanne on tämmöinen. Siinä Hintonin, no siinä ei näy sitä vaaka-asteikkoa, mutta se Hintonin verkko olisi tuolla ihan tuolla vasemmalla. Ja siinä se virhe oli jotain luokkaa 70%. Siellä näkyy ehkä sellainen sininen pieni piste tuossa 70 ja 75 välissä tuolla niin se on se. Ja sitten noin muut on, tästä tuli kilpailu, tai tuonne benchmark-kilpailu, joita tietojenkäsittelyllä tehdään paljon, että annetaan se data ja sitten jokainen saa yrittää millä keinolla tahansa niin ratkoa. Ja tavoitteena on yksinkertaisesti saada mahdollisimman pieni virhe. Ja niin kuin näette, niin nyt se virhe on enää alle 10%, mutta se tehdään niin kuin hirvittävillä kustannuksilla ne viimeisten tulosten kaapiminen siitä. Esimerkiksi tuossa on 1,5 miljardin parametrin verkko, siis 1,5 regressiomalli, missä on 1,5 miljardia kerrointa. Kun sen kasvattaa 2,5 miljardiin parametriin, niin saadaan tuommoinen parannus. Mutta laskenta-aika menee, no sitäkään tässä ei ole, mutta laskenta-aika menee niin kuin ainakin kaksinkertaiseksi, ellei moninkertaiseksi. Mutta tämmöistä tämä isojen neuroverkkojen ja deep learningin totuus tänä päivänä on, että niin koetetaan keksiä semmoisia, sanoisiko niin kuin insinööritason parannuksia siihen softaan ja niihin malleihin, jotta saataisiin puristettua sieltä vielä pikkusen lisää. Tämä on vähän sama kuin joku Mercedes-Benz ja Teslan kilpailu niin kuin parhaasta sähköautosta, että pannaan sinne vielä joku hyrrä jonnekin ja sitten saadaan kiihtyvyys vähän paremmaksi tai tiellä pysymisen joku parametri. Mutta tämä on tekniikkaa sitten jo. Tuo ei mene 100% koskaan, vaan se asymptoottisesti rupeaa vaan siinä. Näinhän se on. Ja syy on se, että syy on tässä. Jotta se menisi 100, niin niiden pitäisi kulkea noiden pisteiden kautta tuon käyrän. Eikö niin? Ei se niin kuin voi. Siis, jos se on tuommoinen, mitä siellä on 12 miljoonaa kuvaa, ei se niin kuin voi kulkea niiden kaikkien kautta. Tai onhan semmoinenkin käyrä, joka kulkisi niiden kaikkien kautta, mutta siinä tarvittaisiin sitten jo niin kuin triljoonia parametria. Eli tässä niin kuin ongelmassa on aina pientä virhettä siellä täällä. Se on tietysti, siis onhan tässä paljon sellaista tieteellistäkin, että mikä esimerkiksi asymptoottinen teoreettinen virhe sitten niin kuin voisi olla. Mutta kun tässä on kumminkin tässäkin tapauksessa vain tietty datajoukko, niin ei ole kovin järkevä kysymys, että mikä se niin kuin just sillä datajoukolla voisi olla, mutta pikemminkin se, että jos katsotaan tämän datan niin kuin todennäköisyysjakaumaa, mikä ruvetaan leikkimään niillä todennäköisyysjakaumilla, niin voidaan sitten vastata kysymykseen, että mikä se niin kuin teoreettinen virhe on. Tämä on muuten, mä sain Oulusta, unohdin sanoa, että Oulusta kaverilta tämän kalvon, jotka on tätä selvitelleet. Okei. Onko tässä vaiheessa kysymyksiä? Joo. Mihin tätä luokittelua käytetään? Mihin tätä luokittelua käytetään käytännössä? Siis, jos täällä on kuvien luokittelujärjestelmä, niin onko mitään käytännössä ollut? No, tämä on todella kuvien luokittelujärjestelmä, mutta ehkä niin kuin number one sovellus olisi lääketieteellisten kuvien käsittely. Eli onko siinä tuumori vai eikö siinä ole tuumoria, tämmöisiä MRI-kuvia tai vastaavia. Ja sitten
sitten yksi aika iso sovellus on maastokuvien luokittelu, siis kun satelliitit lentää tuolla taivaalla, niin nehän kuvaa maastoa. Ja esimerkiksi EU on tavattoman kiinnostunut näkemään, että mitä kunnossa ne pellot on. Onko tehty hakkuita tai onko istutettu kauraa vai ruista. Ja tähän tietysti se satelliitti näkee sen, kun sitä kuvaa, joka on monispektrikuvainen, käsitellään jollain tavoilla, niin siitä saadaan niin kuin tämmöinen niin kuin valtavan iso tietokanta, koska tämä kuvaa tulee koko ajan sieltä. Ja kun se opetetaan sitten tämmöinen systeemi niin kuin tunnistamaan, mitä nyt halutaankin tietää, niin sitten saadaan niin kuin automaattinen kaukokartoitus, tämä remote sensing-systeemi. Siinä nyt on ainakin. Ja sitten tietysti on todellakin tämä autonomiset ajoneuvot. Nehän koko ajan ne nyt ei ole suoraan kuvia, vaan jotain muita signaaleja, mutta näin. Joo. Mites äänettääkö äänestä vaan grafiikkaa ensin vai? Joo, toi on hyvä. Siis puheen tunnistus on erittäin niin kuin selkeä sovellus myöskin, eli se inputti ei silloin olekaan kuva, vaan tietty pätkä ihmisen puhetta. Ja sitten tehdään tietysti jonkinlainen spektrianalyysi ja sitten saadaan niin kuin se numeromuotoinen esitys. Ja sitten vastineena voisi olla, jos puhutaan puheen tunnistuksesta, joka tarkoittaa usein sitä, että niin kuin puhuttu sana muutetaan kirjoitetuksi sanaksi, niin sitten siinä on niin kuin puhuttu sana ja kirjoitettu sana ja sitten mätsätään tällä verkolla yhteen. Toki näissä, niin kun oli se inputti nyt mikä tahansa, niin täytyy siihen niin kun järkeä käyttää, että tuo on aika hölmön tuntunen tapa, että pannaan se kuva sinne nyt niin kuin ihan sellaisenaan. Et toki siitä kuvasta nyt voisi ensin laskea jotain niin sanottuja featureita tai käsitellä sitä kuvaa ja sitten vasta laittaa se tämmöiseen neuroverkkoon. Ja ehkä niin tehdäänkin, näähän ei ihan kaikkea kerro nämä kaverit, jotka näitä tekee. Mutta tämmöistä. Nyt tässä on niin kuin sovellusta. Nyt tämä neuroverkko, mistä mä nyt puhuin, on niin sanottu diskriminatiivinen tai sanoisiko luokitteleva neuroverkko. Mutta sitten on olemassa myös generatiivinen eli sisältöä tuottava neuroverkko. Eli tämä luonnollisen datan luokittelu, siis kuvat, videot, puhe, signaalit, tekstiäkin voidaan luokitella, on siis tätä diskriminatiivista tekoälyä. Ja tässähän esimerkiksi siinä AlexNetissä niin se funktio inputeista outputteihin, sehän on tämmöinen kompressoiva funktio. Eli se inputin dimensio, esimerkiksi jos se on 1000 × 1000 pikseliä megapikselin kuva, värillinen kuva, niin siinä on 3 miljoonaa. Siinä on miljoona pikseliä, mutta kun ne on, sen sijaan, että mä sanon tuossa 3 miljoonaa pikseliä, pitäisi olla, että 1 million colored pixels. Niin kuitenkin se on 3 miljoonaa dimensioinen se input-avaruus. Ja se output-avaruus on sitten vain 1000 dimensioinen. Niin tämä on tavallaan niin kuin helpohko tehtävä muodostaa funktioita. Ei käytännössä helppo, mutta teoriassa mahdollinen muodostaa funktio isompi dimensioista avaruudesta pienempi dimensioiseen avaruuteen. Siinä on tietysti jotain ihan matemaattisia tuloksiakin, jotka nyt jääkööt pois. Mutta sitten se toisinpäin, että lähdettäisiin niin kuin tästä pienemmästä sinne isompaan. Se onkin temppu. Ja se oli todella hämmästyttävä keksintö, että tämänkin voi tehdä. Eli lähteekin niistä labeleistä niin kuin sanasta kissa ja sitten tuottaa kissan naama. Te olette nähneet tämmöisiä deepfakeja ja keinotekoisia kasvokuvia varmasti. Hermostuuko tämä mun? Kun mä menen lähelle.
deepfakeja tai keinotekoisia kasvokuvia, joita tämän tapaiset verkot sitten tuottaa. Ja tätä kutsutaan generatiiviseksi tai sisältöä tuottavaksi tekoälyksi. Tässä auttaa nyt tämmöinen idea, minkä olin yksi niistä tavallaan pioneereista tässä puolella. Vuonna 90, en malttanut olla laittamatta omiakin tuloksia tähän vuodelta 1991 tämmöisen neuroverkon, 5-kerroksisen neuroverkon, joka nyt ei ole missään mielessä syvä neuroverkko, mutta on siinä nyt monta kerrosta kuitenkin. Idea on se, että mitäs jos me otetaan jotain dataa, vaikka nyt kuva, ja laitetaankin se tuonne vasemmalle puolelle inputiksi ja sama kuva tuonne oikealle puolelle outputiksi. No jokainen ymmärtää, että tämä ei ole kauhean vaikea matemaattinen ongelma keksiä funktio, joka laskee x:stä x:n. Mutta jos sinne pannaan rajoitusehto, mikä tässä on se, että tuossa on tämmöinen pullonkaulakerros tuossa keskellä, jossa on ehdottomasti vähemmän neuroneita kuin siinä kuvassa on niitä pisteitä. Eli tämän täytyy niin kuin pystyä kompressoimaan se kuva ehkä hyvinkin pieneen tilaan, ja sitten siitä kompressoidusta muodosta taas dekompressoimaan se uudelleen, niin että sitten tulee se enemmän tai vähemmän se sama kuva uudelleen takaisin. Niin tämmöistä käyttäen tämä on tavallaan nyt sitten niin kuin, tuossa on niin kuin tavallaan puolikas siitä verkosta. Nyt ongelmaksi tulee vaan, että miten se kissa sinne saadaan. Mutta kuitenkin tässä nyt on keskimmäisen piilokerroksen dimensio voi olla sama kuin niiden labeleiden dimensio. Jos siellä on vaikka 1000 luokkaa, niin siinä voi olla vaikka 1000 neuronia. Nyt meidän täytyy vain sitten keksiä funktio niin kuin näistä labeleista tuohon piilokerrokseen ensin ja sitten siitä tuonne output-kerrokseen. Tavallaan samaistaa niin kuin nuo kompressoidut kuvaukset nyt niihin labeleihin. No, voisin pitää pitkiä luentoja näistä kaikista, mutta niin kuin se periaate on tämmöinen. Tätä sanotaan niin kuin autoencoderiksi tämmöistä verkkoa, ja niissä on paljon enemmän niitä piilokerroksia nykyään, mutta idea on se, että ne latenttimuuttijat siinä pullonkaulakerroksessa, niin niillä on sama dimensio kuin sitten olisi sillä tekstinimikkeellä. On olemassa myös semmoinen aika kuuluisa verkko GAN, jos olette joskus tämän kirjainyhdistelmän nähnyt, Generative Adversarial Network, jossa on 2 neuroverkkoa, toinen luo näitä kuvia tavallaan niin kuin tyhjästä, ja toinen sitten luokittelee, että onko se kuva samanlainen kuva kuin ne tietokannassa olevat kuvat. Ja toinen verkko niin kuin luo kuvia ja yrittää petkuttaa sitä toista verkkoa, ja toinen verkko yrittää paljastaa sen petkutuksen. No, en puhu siitä enempää. No sitten varmasti kaikki on kuullut tästä ChatGPT:stä, joka on semmoinen tekstiä generoiva verkko, neuroverkko, joka esiteltiin, oliko se ollut marraskuussa 2022, muistaakseni. Jossa tämä GPT-lyhenne niin tulee sanoista generative, eli se generatiivinen, toi äskeinen generatiivinen. P tulee sanoista pre-trained, joka tarkoittaa, että se on sitä opetusta. Jauhetaan sitä opetusaineistoa siitä läpi. Ja T on sitten transformer, joka on tietynlainen neuroverkko. Ihan syvimmältä periaatteeltaan ihan sama kuin nämä syvät verkot tässä on ollut tähänkin asti, mutta siinä on tiettyjä ominaisuuksia, jotka on nimenomaan sitten laitettu sen niin, jotta se onnistuisi niin kuin kielen lauseista löytämään semmoisia korrelaatioita ja yhteyksiä. Mutta kuinka moni on kokeillut tätä ChatGPT? Joo, no niin, juuri. Eli esimerkiksi näin, että sinnehän annetaan siis tommonen prompti taikka query. Could you explain the term information architecture in a way that anyone can understand without using jargon?
Use an example to explain in a simple manner. Tämä on se, mitä käyttäjä nyt on siis kirjoittanut sinne. Ja kyllä nämä vastaukset on niin kuin tavattoman uskottavia, ei voi muuta sanoa. Toi on niin hieno vastaus, että en mä olisi tuommoista pystynyt ihan vähällä kirjoittamaan. Se on oikeinkin vielä. Imagine walking into a library to find a book about dogs. You'd find a pets section, then look for dogs. Tämä on todella selkeä. Ja tämä on nyt sitten sen neuroverkon tuottama. Ja viimeistään tässä vaiheessa niin tulee kysyneeksi, että no kyllä se selvästi älykäs on. Onhan tämä tekoäly älykäs. Siellä täytyy olla jossain nyt jotain älyä. Mutta ei siellä ole. Ei siellä ole mitään älyä. Kaikki äly on siinä opetusmateriaalissa. Siinä opetusmateriaalissa ei ole nyt ollut ihan suoraan varmaan juuri tätä tekstiä, mutta siellä on ollut useita tekstiä, mitkä on hyvin lähellä tätä, ja se verkko on vaan tajunnut, että kun tuolla on tommosia, niin nyt yhdistetäänpä ja annetaan tämmöinen. Ei se verkko ajattele, onko tämä mahdollisesti oikein, se vaan työntää ne tuohon screenille ja jättää ne siihen. Ja mikä tässä nyt voisi olla selitys? No te muistatte tämän aikasarjajutun, missä kuljetettiin sitä sampleria, joka niin kuin ottaa niitä opetustavaroita niin pitkin aikasarjaa. Ja osa siitä ikkunasta pantiin niin kuin outputiksi ja osa pantiin inputiksi. Tämä on niin sanottua self-supervised learning. Koska nyt tässä kun on niin valtavia tietomassoja, niin olisi aivan mahdotonta, että pantaisi joku ihminen nyt sitten niin kuin keksimään niille jotain labeleitä tai jotain semmoisia. Tämän täytyy toimia niin, että se itsestään lukee tekstiä ja siinä oppii lukiessa saman tien. Ja tämä iso kielimalli, large language model, niin se niin kuin, esimerkiksi tuossa on sellainen lause, Together we will rule the galaxy, kuuluisesta elokuvasta, niin siinä nyt on sitten valittu, että se viimeinen sana on se outputti ja ne edelliset sanat on inputti ja sitten on opetettu se neuroverkko näillä. Hetkinen, katsotaan. Joo, pari sanaa tästä. Mä en nyt yksityiskohdissaan mene sinne. Yksi syy on se, että en mä oikein tiedäkään, kun tämä tuli vasta 22 ja mä jäin eläkkeelle vuonna 2014, niin eihän tämmöistä ollut olemassakaan, eikä ollut aavistustakaan kellään, että tämmöistä edes voisi olla olemassa. Mutta sen verran olen perehtynyt, että kun mä nyt itse ymmärrän, miten tämä toimii. Huono luennoitsija tietysti, joka niin kuin päivää ennen luentoa lukee, miten se asia on, mutta tässä tapauksessa se tuli pakko tehdä näin. Mutta ensinnäkin muistatte, että neuroverkkoon siis ei voi panna mitään muuta kuin numeroita. Ei sinne voi panna sanaa together, vaan tässä tehdään sille tekstille, otetaan tämmöinen lause, vaikkapa together we will rule the galaxy. Otetaan se lause ja sitten niin sanotusti tokenisoidaan tai etsitään sieltä sellaiset tokenit, jotka on sanan osia. Esimerkiksi tuossa varmaan toi we will rule the, ne olisi kaikki niin kuin omia tokeneitaan, mutta toi together ehkä menisi niin kuin kahteen osaan, to ja gather, koska nythän kun ajatellaan, miten me esitetään niin kuin tekstiä, niin ajat sitten on länsimaissa keksitty, että keksitään tämmöiset kirjaimet, joita on nyt sanotaan 28 tai suunnilleen näin, joka on tavattoman kompressoitu tapa esittää tekstiä. Täytyy opetella 28 semmoista, ja silloin pystyy lukemaan ja kirjoittamaan. Nerokasta. No kiinalaiset ei ihan näin fiksuja tässä asiassa olleet, vaan niillä on edelleen se 5000 merkkiä, millä ne sen sitten tekee. Mutta tässä on niin kuin semmoinen tasapainotus näissä digitaalisissa systeemeissä, että käytettäisikö me vaan niitä kirjaimia, 28 kirjainta, vai käytettäisikö me kaikkia sanoja, joita on kymmeniä tuhansia käytössä olevia sanoja, vai tehdäänkö jotain siltä väliltä. Ja se mitä nyt näissä tehdään, on se tokenisointi, että pitkät sanat niin kuin jaetaan semmoisiin osiin, että joissain muissakin sanoissa on niin kuin niitä samoja osia. Ymmärrätte, vähän niin kuin yhdyssanaa ei kannata semmoisena laittaa, vaan otetaan vaan ne molemmat osat ja näin. Ja siinä tulee sitten, ne tokenit on semmoisia, jos sanan pituus on joku, olisiko 8 kirjainta suunnilleen, niin keskimmäisen tokenitten pituus ehkä joku 5-6 kirjainta.
Mutta tuossa tulee semmoinen token stringi. Ja nyt jokaiselle tokenille, joita on nyt sitten niinku paljon vähemmän. Tässä niitä tokeneita on 40, lukeeko se mulla tää? Ei lue. 40 000 tokenia. No nyt mä en muista, mutta tämmöistä luokkaa tuhansia tai kymmeniä tuhansia, niin kuin niitä erilaisia tokeneita kuitenkin on. Ja sitten muunnetaan se, niin kuin annetaan niille numerot, jolloin tuosta tulee heti niin kuin semmoinen numeraalinen string, ja sitten vielä tehdään tiettyjä operaatioita niin, että se saadaan niin kuin ihan desimaaliluvuiksi, ja sitten ne desimaaliluvut työnnetään tuonne. Mutta kuitenkin ihan niin kuin tuolla niin kuin osa siitä datasta on inputtia, osa on outputtia, niin samoin täällä. Tuossa on semmoinen token window tässä GPT:ssä, niin että toi outputti, tässä se on yksi sana, mutta tietysti siellä voi olla siis pitempi pätkä. Niin GPT:ssä se on muistaakseni noin 2000 tokenia, mikä voi olla tuon outputin pituus. Ja inputin pituus ehkä korkeintaan joku 4000 tokenia. Mutta nyt ne koko ajan yrittää kasvattaa sitä tokenien määrää, että yhä pitemmissä teksteissä voidaan saada ulos yhä pitempiä tekstejä. Mutta 2000 tokenia, jos se on niinku, mitä mä sanoin niistä äsken, montako sanaa se nyt sitten on 1500 sanaa, niin eikö se on jo monta anelosta, ei ne niin lyhyitä ole noi outputit. Ja tämä todella toimi, siinä on 175 miljardia parametria siinä neuroverkossa nyt, ellei ole jo kasvanut isommaksi. Ja opetusaineistona on tämän World Wide Webin teksti, jota on noin 500 miljardia sanaa. Siinä tavalla, tässä on niinku se, muistakaa Gaussin pienemmän neliösumman keino ja muistakaa nuo luvut, niin niiden kahden yhdistelmänä niin suunnilleen se älykkyys sitten tulee. Itse asiassa tässä on yksi uhka, koska ilmeisesti ihmisen tekemää tekstiä ei sitten kauhean paljon enempää olekaan, että jos tätä haluttaisiin niin kasvattaa tuosta 500 miljardista 1000 miljardiin, niin ilmeisesti se teksti loppuisi, että ei ole enää. Ihmisen tuottama teksti jostain me näin, että olikohan se 700 miljardia sanaa, on vaan olemassa siis digitaalisessa muodossa. Että siihen kohta se opetus saturoituu niin kuin sillä puolella. Tietysti me voitaisiin panna sinne verkkoon enemmän parametria, mutta tuossa taas jokainen teistä tietää, että eihän se regressio onnistu, jos pisteitä on vähemmän kuin niitä siis dataa vähemmän kuin niitä parametreja. Niin kuin suoraan, missä on 2 parametria, sitä on hirveän vaikea sovittaa yhteen pisteeseen. Mutta heti kun on 2 pistettä tai 3 pistettä, niin suoraan voi sovittaa. Tässä on ihan sama laki. Mutta tässä se menee oikein, että tuo 500 miljardia, mikä on se datamäärä, on sitä suurempi kuin parametrien määrä. Sitten siinä on se self-supervised, eli ei tarvita ihmistä. Ja sitten se, niin kuin aina sanotaan, size matters, niin yksinkertaisesti kasvattamalla niin on saatu koko ajan parempia. Nyt ne uudet, mikä se on GPT-4o, niin antaa aina vaan parempia tuloksia. Mutta tämä on aivan raan voiman menetelmä. Ja sen takia tämä koko tutkimus niin kuin siltä osin, että saataisiin tämmöisiä hienoja tuloksia, niin on täysin karannut nyt yliopistoista pois. Eihän millään yliopistolla varaa tuommoiseen. Siinä tarvitaan niitä mielettömän isoja tietokoneita ja hirveän pitkät opetusajat. Nythän tämä Euroopan suurin supertietokone Lumi, joka on siellä Kajaanin tehdashallissa, niin siinä on vähän yli 10 000 tämmöistä GPU-yksikköä. Semmoisen firman kuin AMD toimittamia. AMD osti sen Silo AI:n kesäkuussa. Ja Silo sitten Turun yliopiston kanssa on tehnyt semmoisen suomalaisen kielimalli, onko se Poro nimeltään. Et kyllä Suomessakin tätä työtä tehdään ihan merkittävällä tavalla. Sitten no mulla on 5 minuuttia aikaa, mutta aikahan on keskustelua enemmänkin varmaan.
Joo, tämä Future, katsotaan nyt innostutteko keskustelemaan kyllä se AI:n tulevaisuus nyt sitten etenkin kun tämä ChatGPT tuli, niin se näyttää hyvin kirkkaalta, hyvältä, mutta paljon ongelmia siinä on ja ehkä just nyt eletään niin kuin semmoista niin kuin huippuaikaa, jossa näyttää siltä, että mennään hirveätä vauhtia eteenpäin. Mutta voi olla, että se jossain vaiheessa sitten tyssää se kehitys. Niin kuin sanoin esimerkiksi tuohon ChatGPT esimerkiksi siihen, että se opetusdata niin kuin loppuu. No sitten yksi asia, mistä jotkut tutkijat on pitänyt ääntä, on semmoinen Ray Kurzweil-niminen kaveri, meidän ikäinen Amerikassa, joka väittää tai on varma siitä, että nyt kun tämä tekoäly saavuttaa tietyn tason, niin tulee semmoinen singulariteetti, eli se yhtäkkiä se älykkyys menee niin kuin yli ihmisälyn ja sitten kun se AI niin kun alkaa itse kehittää itseään, niin silloin siitä ei hyvää seuraa, vaan tulee niin sanottu singulariteetti, jossa äly karkaa jonnekin. En tiedä, kun kaikki tälle naura, mutta ei mua enää naurata siis, jos tämmöinen ChatGPT:n tapainen, vaikka se nyt onkin sitten vaan se pienimmän neliösumman menetelmä, onhan siinä tietysti kaikenlaisia niin kuin teknisiä innovaatioita ja hienouksia siellä takana. Mutta että jos se riittävän tehokkaaksi tulee, niin pystyisikö se todella niin kuin sit jo keksimään senkin, että miten me tehtäisiin tehokkaampia tekoälyjärjestelmiä. Olisiko sekin pienimmän neliösumman ongelma, en tiedä. Ainakaan siis opetusdataa siihen ei helposti keksi, vaan tähän pitäisi saada jonkunlainen niin kuin intuitio tai innovointi mukaan. Mutta todella vielä toistan, että ne perustukijalat tälle valtavalle kehitykselle on siis ollut se, että meillä on valtavasti sitä opetusdataa. Tunnette termin big data. Toi käyrä esittää sitä siis digitaalisen datan määrä, mikä maailmassa on talletettu erilaisille levyille ja muualle, niin se kasvaa eksponentiaalisesti. Ja sitten tämä laskentateho, eli nämä GPUt. Niitä vaan yhdistämällä ja keksimällä joku ovella sovellus, ja sitten panemalla hirveästi rahaa näiden verkkojen opetus, siis ihan jo sähkölaskuin ja muina, niin maksaa $10 miljoonia, koska se kestää niin pitkään ja vie hirveästi sähköä, niin niitä flopseja pyörii. Mutta lyhyellä tähtäimellä tietysti me nyt haluttaisiin soveltaa tätä sitten, niin kuin Esa kysyy, että no mihin tätä käytetään, niin johonkin hyödyllisiin sovelluksiin. Ehkä siinä joillekin kognitiotieteilijöille tai vastaaville humanisteille voisi olla niin kuin tämmöinen ongelma, että miten nämä kognitiiviset funktiot yleensä toimii ja meneekö ne nyt ihan vain tämmöisellä input-output hommalla vai mitä siinä oikein niin kuin tarvittaisiin. Mutta tämä function machine, tämä neuroverkko nyt kuitenkin on. Eli kognitiiviset rutiinit siirtyvät koneille sitten yhä laajemmassa määrin ja siinä on automaation seuraava aalto. Tämä on nyt hiljakseen tapahtumassa. Joo. 50 vuotta sitten pelättiin automaatiota hirvittävästi. Onko niitä pelkoja verrattavissa tähän? Täsmälleen ja ehkä vielä paljon pahempana, koska niitä on aika hurjia ennusteita, että 80 miljoonaa työpaikkaa katoaa. Oliko se nyt Amerikassa vai länsimaissa? Ihan sen takia, kun ei tarvita enää mitään niin kuin tallentajia ja esimerkiksi puhutaan, että lakimiehiä ei kohta tarvita, koska tämä tekoälyhän sehän ratkaisee ne hommat. Eli kyllä tässä ilman muuta siis tämä on todella iso pelko, joka luulakseni on pikkuhiljaa ehkä jo niin kuin tapahtumassakin. Ainahan sitten sanotaan hurskaasti, ainakin ne, jotka kehittää näitä ja ne isot firmat sanoo hurskaasti, että no eihän se mitään, että ihmiset vapautuu semmoista rutiinomaisesta työstä ja
sitten ne voi niin kuin kehittää itseään ja keksiä parempia hommia, mutta onko se niin? Etenkin kun kaikki rahat menee niiden isojen firmojen kassoihin. Mutta sanoisin, että niin kuin pitkällä tähtäimellä ihan tämän paljaan ja puhtaan deep learningin voittokulku nyt varmaan sitten jotenkin tulee tyssäämään ja tarvitaan sitten muitakin tekoälymenetelmiä. Mutta tässä on niin kuin 2 isoa kysymystä, mitkä mä heitän tässä ihan lopussa. Ensinnäkin, että mitä tämä deep learningin voittokulku niin kertoo meille maailmasta. Että sovittamalla todella monimutkaisen, mutta kumminkin vain niin kuin funktion, esimerkiksi sensoriseen dataan, niin me pystytään niin kuin ymmärtämään sitä. Että onko tämä data jotenkin, miksi juuri tämmöinen funktio, missä on siis niitä kerroksia. Miksi ei ole, jos me halutaan 175 miljardin parametrin funktio, ainakin fyysikot täällä niin ymmärtää, että senhän voi tehdä vaikka kuinka monella tavalla. Erilaisina potenssisarjoina tai sarjakehitelminä tai valtavana Fourier-muunnoksena tai ihan miten vaan. Miksi juuri tämä, missä niitä piilokerroksia on ihan mielettömästi. On osoittautunut, että mitä enemmän niitä piilokerroksia sinne pannaan, niin sitä parempi tulos tulee. Teoria sanoo nimittäin, että yksi ainoa piilokerros riittää kuvaamaan minkä tahansa asian teoriassa. Mutta miksi niitä pitää panna niin monta? Onko tämä, mikä tässä maailmassa, tai ainakin meidän niin kuin sensorisessa maailmassa, missä nyt on niitä kuvia ja kaikkea semmoista, mitä meidän aistit lukee, niin miksi niiden asioiden yhteydet nyt sit vaatii just tämmöisen funktion? Ja sitten se toinen kysymys, että ollaanko me sitten älykkäitä? Onko meidän kaivoissa joku pienimmän neliösumman periaate ja vaan tuntuu siltä niin kuin mehän tehdään ihan samaa kuin toi verkko. Mutta tietysti onhan tässä yksi esimerkiksi niin kuin valtava ero, että tuossa verkossa ei ole semmoisia takaisinkytkeviä piirejä. Että ainakin yksi valtava ero niin kuin ihmisaivoilla ja tuolla neuroverkolla on se, että meillähän niin kuin näihin on kyllä samanlaiset kerrokset esimerkiksi näkösysteemissä. Mä nyt insinöörinä puhun, jos täällä on joku näköjärjestelmää tunteva, niin saa luvan nauraa. Niin siellä on myös tämmöisiä samanlaisia kerroksia, mutta jokaiseen kerrokseen tulee itse asiassa niin kuin feedbackia sieltä ylempää. Jopa niin, että se feedbackia tulee enemmän kuin sitä varsinaista sieltä alhaalta. Niin että sen takiahan me tavallaan, niin kuin kun me katsotaan ympärillemme, niin me nähdään niin nopeasti vaan sen takia, että me arvataan. Me tavallaan niin kuin tiedetään jo, mitä me tullaan näkemään. Nehän on sellaiset blind spot-kokeet, missä me ei nähdä ollenkaan jotain asiaa, joka on just siinä verkkokalvolla, missä ei on sokea piste. Mutta näähän ei niin kuin, siinä mielessä nämä verkot sisällä semmoista jatkuvasti pyörivää aktiivisuutta, joka voisi hyvin selittää esimerkiksi unet. Ei tuommoinen verkko pysty mitään uneksimaan, kun se ei tee mitään silloin, kun sinne ei panna sisälle jotakin. Mutta kumminkin, niin onko se älykkyyden periaate sitten jotenkin suunnilleen noin yksinkertainen? Huomatkaa, että tuo parametrian lukumäärä ei ole enää kuin joku 175 miljardia, eikö se ole joku noin 10% siitä, mikä on ihmisen synapsien määrä. Mä en muista, mikä se on, mutta ei se samaan dekadia ole, mutta ei se ole ihan niin kuin, ei kauhean kaukana siitä, mitä aivoissa on näitä parametreja. Siis aivojen parametrithan on samalla tavalla niitä hermosolujen välisiä synapseja, joiden muutokset sitten tarkoittaa oppimista. Mutta kiitoksia. No niin, sieltä tulikin jo spontaanit aplodit. Kiitoksia Erkki Oja tästä hienosta esityksestä, jossa oli sitten paljon sinun omakin sanottavasi. Yleensä enää on tällaisia niin kuin näytellään vaan, mitä maailmalla on tehty, mutta tässä oli onneksi tehty Suomessakin. Olen sieltä samasta koulusta aikanaan ja ihmetellyt niitä
kohosinkin asioita silloin ajalla, mutta ei kaikkeen sitten ehtinyt perehtyä niin kuin minä onneksi lähdin sille tielle. Tämä hahmotunnistus on tavattoman mielenkiintoinen ja ollut minäkin arkkitehtinä, mutta siinä tuo puheen ja tekstin osalta sit on aika helppo aloittaa ja päästä alkuun, koska se on aika lailla lineaarista, mutta siinäkin muutumista, mutta kuitenkin lineaarista. Ja sitten kuvien kohdalla se on ensin kaksiulotteisena helppo tajata ja sitten on kaikki nämä kuvapunkut, jotka on samanlaisia periaatteessa kuin nämä normaalit yksiulotteiset punktit, kuten vaan tajuaa ensin. Mutta sitten tulee arkkitehtuurin kohdalla semmoinen monimutkaistuminen, että se on tavattoman paljon monimutkaisempaa kuin pelkkä valokuva. Tietysti arkkitehtuurista otetaan kuvia ja sitä voi niin sen kautta päästä, mutta näetkö siinä ollenkaan mitään vaikeutta tähän menetelmään nähden, että tämä opetusmateriaali on kuitenkin niin kuin geometrisesti ja perusulottuvuuksien kannalta kuitenkin monimutkaisempaa, mutta se ihminenkin sitä arkkitehtuuria ja sen kasvut on sielläkin lihaa ja verta, mutta kyllä arkkitehti joutuu kuitenkin määrittelemään ne aineet, mitä siinä tehdään. Ja sitten ajattelemaan, että siellä kävelee näitä ihmisiä loputtomiin. Mutta kyllä tämä kehitys on ollut joka tapauksessa valtavaa, että hyvässä ja pahassa. Tämä on aika kiinalaista liikennettä, kun siellä menee ihmisiä, niin sitten tunnistetaan, mikä tahansa kasvu pystytään tunnistamaan. Se valtava muutos tai sitten rikostutkinnassa kasvojen tunnistaminen. Mutta kuitenkin sitten kun siirrytään taiteelliseen laatuun ja kauneuteen, niin on se ihminen kasvot ja eläintikasvot kauneusongelma. Mutta sitten kun tehdään itse teoksia generatiivisessa tekoälyssä, niin siellä tulee tämä järjestysrelaatio, että joku on parempi kuin toinen. Ja on valtavan suuri aineisto ensin, se on se ratkaisuavaruus. Mutta sitten kun tulee tämä, että joku on parempi kuin toinen, niin onko tässä mitään periaatteellista eroa sitten, että voidaanko me kouluttaa, niin kuin sanotaan, hyvää makua sitten koneen antamalla, vaan vastaukset, että tämä on kaunis ja tämä on ruma. Joo, hyvä. Juuri näitä tekoälysysteemeitä on paljonkin sitten kokeiltu kaikenlaisiin, niin kuin esimerkiksi generoimaan jonkun tietyn taiteilijan tyyliä, vaikka jotain Picassoa saadaan niin kuin tehtyä keinotekoisesti, mutta todella se, että olisi tämmöinen ranking, että se tekoäly kertoisi, mikä taulu on kaunis ja mikä ei, niin kyllä mä luulen, että se niin kuin jollain tavalla onnistuisi, jos meillä olisi siis semmoinen opetusjoukko, että nämä on kaikkein kauneimpia, nämä on toiseksi kauneimpia, nämä on kolmanneksi kauneimpia, niin kyllä se tekoäly kaivaisi sieltä esiin semmoisia, siis automaattisesti semmoisia piirteitä, jotka se tulkitsisi ilmeisesti. Tämä nyt tarkoittaa sitten sitä, että tämä taulu on kaunis, ehkä jotain värisävyjä tai muotoja. Että jossain mielessä saattaisi onnistua, mutta tietysti tulisi sitten semmoisia ihan utejakin. Joo, kyllä mäkin uskon, että siinä ainakin jonkinlaiseen alkuun voidaan aina päästä, mutta sitten tulee haasteet tietysti ihmisen ja todelliset taiteilijat on niitä aivosoluja. Kuitenkin alkuun varmaan voitaisiin päästä. Nythän tietysti jos joku perehtyy renesanssiin, tai niin kuin minäkin väitöskirjaan siitä, että Palladio tyylisiä generoitiin, niin se oli sitä samaa, mistä mainitsit juuri, että Picasson tyylisiä generoitiin. Niin kyllähän siellä tietysti joku taidehistorioistakin voi olla sitä mieltä, että nämä on huipputeoksia tästä ja sitten oppia tekemään jotakin alkeellista renesanssikopiointia, mutta ei se kyllä kovin pitkälle vielä taiteessa pääsessä vasta kopiointia. Ja nyt sitten kun oli se singulariteetti, että lopulta voitaisiin vaikka, kun kaikki ihmisen tuotteet on digitalisoitu, niin siitä niin ei päästä sitten yli, että tulee tavallaan yliälykäs tai kattavan älykäs järjestelmä, niin sitten kai se ongelma on siinä sitten, että mikä on
todella uutta, jotain sellaista, joka ei olisi siellä aidosti jo olemassa. Ja tästähän on sitten se hyvä esimerkki, kun nämä on hienoja saavutuksia, niin ja se yksi vastausesimerkki oli hirveän hyvä. Kun aikanaan pohdittiin sitä, että alkumetreillä niin musiikkikin on tämmöistä lineaarista, että kaikki nämä digitaaliset merkkilmat voidaan tuottaa. Että siis sen kun sävelletään vaan menemään, mutta se ei olekaan niin yksinkertaista, kun sitten tulee niin paljon sitä tavaraa sitten, niin kuka pätkii sieltä sen hyvän teoksen esiin. Sitten siinä on tulkinta, ensinnäkin se pitää tulkita nuottikirjoitukselle. Nuottikirjoituksen pitää tulkita se, niin kuin laulajia kutsutaan tulkitsijoiksi ja soittajia tulkitsijoiksi. Sittenhän se taideteosta syntyy, kun se tulkitaan jollakin laitteella ja sitten joku sen taas käsittää. No mitenkäs sitten robotit, pystyykö robotit tästä sitten tulevan avuksi? Mitenkä se on? Mutta tässä on vain tätä kysymyspuolta, mutta sehän nyt aika pitkälle vastasitkin siihen. Mutta uskotko tähän että tähän kauneus on tunnekokemus, että päästäisiin tämmöisten tunnekokemusten opettamiseen? No siis tätä niin taidettahan moni yrittää generoida tai analysoida näillä neuroverkoilla. Ja taas siinä on ihan se sama, että jos siihen opetusdataan nyt sitten niin kuin sisältyy jotain semmoista, millä se kone voi niin kuin yrittää matkia, että tämä nyt on sitten varmaan hyvä, kun sanoo, että ihmisten mielestä on hyvä, niin silloin siinä jotain saadaan, mutta eihän siellä siis mitään luovuutta tietenkään ole, ellei sinne sitten rakennettaisi sitä luovuutta. Ja tätähän nyt jotkut yrittää, että pantaisiin sinne jotain semmoisia ohjelmanpätkiä, mitkä esimerkiksi poikkeaisi selvästi siitä opetusaineistosta ja koettaisiin johonkin suuntaan sitten niin sanotusti innovoida. No niin, joo. Joo, tuli tuosta Tarkon kysymyksestä mieleen, että kesällä minulla oli tilaisuus jutella muusikoiden kanssa aiheesta tekoälyllä tehty musiikkia, ja olivat kovin huolissaan, että jäävätkö ne työttömäksi. Ja keskustelua sitten käytiin ja todettiin, että ei meillä oikeastaan ole mitään keinoa erottaa, jos me kuullaan musiikkikappale, joka on kohtalaisesti tehty, että se ei kuulosta miltään ihan sekavalta, niin sitä, että onko se ihmisen säveltämää vai tekoäly. Koska me kuullaan musiikkia, niin me itse tehdään se tulkinta ja huomataan se kauneus tai runnus siinä. Mutta se todettiin tästä tekoälystä, että se ei vissinkään sitten itse osaa nauttia, jos se tekee hyvää musiikkia, vaan on täysin älytön siinä suhteessa, että kaikki on kuulija korvassa. Onko se näin? Eli se ehdottomasti ei tekoälyllä ole minkäänlaista sisäistä niin kuin sielun maailmaa tai ajatusta, ei mitään tunteita. Se tekee sen sävellyksen ja sitten se on ihan hiljaa. Jos se sävellys sille sitten taas annetaan takaisin, niin se tuskin edes tietää, että hän on sen tehnyt. Se on ihan, ei siellä ole mitään sisällä. Tähän liittyen tosiaan, jos keskeytän tästä tällä kertaa keskustelua, niin sähän mainitsit jo sitä generatiivisesti ja sitten sitä vastaanottavasta laitteesta tai järjestelmästä. Niin perinteisessä tietojen käsittelyssä oli nämä generatiiviset systeemit, jotka perustuivat näihin semmoisiin kielioppiin. Sitten oli akseptorisysteemit erikseen, jotka sitten ei sitten generoimalla välttämättä kauhean hyvää sanoa, mutta kun oli akseptorisysteemi, niin valitsi niistä ainakin sitten parhaan. Joo, kyllä. Niin sellaisella järjestelmien tämmöisellä sekaannuskalla päästään simuloimaan just taiteen tekemistä. Ja kun lyödään nämä vielä lähtökohtaisesti osaamisalueiden yhteen, niin kyllä aika pitkälle päästään kuitenkin. Itsekin analysoin aikanaan semmoisella vanhaisella metodilla, kaikki Helsingin asuntotuotantotoimiston tuottamat rivitalo- ja kerrostalo-laanit ei niin kauheasti silloin ollut, kun asuntotyyppejäkään niin kauheasti ollut, kun oli ohjeistettuja. Mutta sitten samalla lähdin siitä sitten generoimaan, niin löysin toisen mokoman ihan yhtä hyviä, joita ei ole vielä rakennettu kuitenkaan. Että siitä oli tämmöistä pientä luovuutta syntyi siitä järjestelmästä. Ja pidin sitä Lontoossa esitelmän kieltä, sain jonkin pienen kahvia.
No, kiitos, että oli erinomainen valaisa esittelemä, kuinka se tosiaan on yksinkertaisesti se sisältö ja se periaate, mutta se totuus tietysti on monimutkainen. Mä en tiedä, kuinka paljon sä pelkää tekoälyä ja sen tulevaisuuden kuvaa, mutta mä oon tässä miettinyt sitä sillä tavalla, että toi on nerokas sana se, että generatiivisessa tekoälyssä se älykkyys tulee siitä kielestä, sitä datasta, joka siellä on, joka on ihmisen luomaa. Ja ehkä kaikkein nerokkain keksintö on nämä kirjaimet, siis aakkoset, se, että me on saatu redusoitua tämä meidän koko maailman tämmöiseen. Wittgenstein sanoi, että maailman rajat on kielirajat, kielirajat tekee maailman rajat. Nyt me aloitetaan kolkuttaa niitä rajoja siinä mielessä, joka mua ainakin pelottaa. En mä pelkää sitä, että voi tappaa ja veisi tuon meidän työt. Mutta se ei meidän tiedä. Koska kun tämä generatiivinen tekoäly imee sen koko säilynyt yhdessä, niin kuin sanoit, se on rajallinen. Sen jälkeen se rupeaa tekemään itse omaa kieltä. Ja se syöttää verkkoon omaa sisältöä, jonka jälkeen ihmisen tekemä osuus siitä datasta, joka on verkossa tuo tiedetään. Goethe ja Shakespeare ja Homer tulee pieni alaviitteitä, sen jälkeen enää. Tässä on ihan, eli ne ei meiltä kielen, ne keksii oman kielen. Tästä on ihan kokeiltu mallikin. Facebookissa pantiin 2 robottia, Alice ja Bobo, niin puhumaan keskenään keskustelemaan. Ei kestänyt kauan, kun ne loi oman kielen, koska ne tykkäsivät, että ihminen kieli on niin tehottu. Ne otettiin sulkemaan tämä robotti, kun ne puhuvat sellaista, että kukaan ihminen ei ymmärrä, mitä kieltä ne puhuu enää. Ja tämä on se pelottava asia, että me tiedetään, että ensin kielen, että me tiedetään maailman, että me ei enää tiedä, mikä on totta ja mikä on valhe. Tavoittaako sä? Joo, todella sitähän on niitä kaikkein pahimpia kuin näitä deepfakeja, niin me ollaan varmasti vasta nähty ihan niin kuin alku siinä kehityksessä, että kyllä varmaan tulevaisuuden maailma 10-20 vuoden kuluttua, ainakin jos ei mitään tehdä, on semmoinen, että mistään videosta, mistään äänestä, mistään ei voi koskaan tietää, onko se totta vai eikö se ole totta. Ja semmoinen maailma on, ei mistään tekstistä. Ja semmoinen maailma on aika kamala maailma. Mitäs me sitten tehdään? Ei minä sitä enää. Kysyisin matematiikassa on sellaisia lauseita, joita ei ole onnistuttu todistamaan. Esimerkiksi semmoinen, että parillinen luku on 2 alkuluvun summa. Niin onkohan tekoälyllä mahdollisuuksia tämmöisessä asiassa? Joo, nythän matematiikka sinänsä niin on aika huono sovellus tekoälylle, koska se eksaktisuus, mikä niissä yleensä niin kuin tarvitaan, niin juuri tämän sanotaan nyt pienemmän neliösumman ajatuksen takia niin ei helposti toteudu, mutta onhan niitä tehty semmoisia erityisesti niin kuin matematiikkaan, sanotaanko hienosäädettyjä esimerkiksi näitä chat-systeemejä, eli tämän voi niin kuin, tämä chathan on tämmöinen niin kuin yleinen sanageneraattori, mutta sen voidaan toki johonkin tiettyyn sovellukseen, vaikka matematiikkaan, yrittää sitä tyynätä, niin että otetaankin vain sieltä nyt vaikka matemaattisia lauseita ja sitten opetetaan sitä pre-train-systeemiä niin kuin niillä, jolla se pikkusen muuttaa käytöstä ja tulee paremmaksi sitten tulkitsemaan matematiikkaa. Mutta en mä näe, että sieltä ihan siis, ei niillä eväillä, mitkä siellä nyt on, mitenkään muuten kuin sattumalta, niin ei varmasti tuo kyllä mitään uutta, koska se on interpolaattori viime kädessä kuitenkin. Niin onko tällä asialla jotain taloudellisia rajoja? Mistä se raha tulee ja miksi? Kyllä on vahvat taloudelliset rajat, niin kuin mä sanoin, niin se tuommoisen ison kaupallisen neuroverkon opetus niin maksaa jopa niin kuin kymmeniä miljoonia. Ja ei kellään ole nyt niin kuin varaa enää niitä isoja malleja opettaa kuin koodallisella firmoja. Jokainen tietää, mitkä ne on, niin kuin Google ja Microsoft ja mitä näitä onkaan. Niin
sillä on todella vakava merkitys sikäli, että ensinnäkin ne firmat tulee omistamaan sen kaikki sovellukset, mitä niillä sitten tehdään. Ja myöskään niin kuin yliopistollinen tutkimus ei saa kuin siitä jotain pieniä murusia. Ja mitä meidän yleensä yliopistossa kannattaa edes tutkia, kun näillä firmoilla on niin valtavat tutkimusosastot. Mä olen aina ajatellut, kun mä oon käynyt tuolla silloin aikanaan, kun kävin konferenssissa ja esitin jonkun tuloksen, että nauraakohan ne Microsoft ja Apple miehet siellä takapenkissä, että me keksittiin tämä 10 vuotta sitten, mutta jos saatu julkaista, niin nyt se kaveri on keksinyt sen ihan itse. Eli tämä tieteellisen tutkimuksen niin kuin rooli on tässä heikko, mutta kyllä tämä taas niin kuin lisää sitä taloudellista epätasapainoa, mikä maailmassa on. Niin se Kiina, kuka se sanoo, että joka hallitsee tekoälyä? Putin, kuka hallitsee tekoälyä, hallitsee maailmaa. Mistä se oli, miten hän noin fiksu oli? Siis, hän todella ilmeisesti oivalsi siinä jotakin. Ja nyt sitä hallitsee siis amerikkalaiset firmat ja kiinalaiset firmat. Euroopalla ei ole paljon mitään sanottavaa. Siinä on osittain Eurooppa vähän tukehtuu näihin niin kuin liiallisiin rajoituksiin ehkä. Että jos se silloin AI oli niin kuin Euroopan suurin tietokonefirma, tekoälyfirma, ja nyt se myytiin sinne Jenkkeihin. Aikanaan oli vähän käsite kielen ja merkkien tästä hierarkiasta. Sitten 25 vuotta myöhemmin minä huomasin, että on olemassa piirteiden, hahmojen ja käsitteiden kanssa tällainen hierarkia. Okei. Ja nykyään tiedetään jo, että on piirteet, on hahmot ja käsitteet. Eläimillä on hyvin toimiva, hyvä hahmotuskyky. Ihmisellä on käsitteet. Eli on melko ilmeistä, että ihmisten käsitteet syntyvät hahmotuksena alemman tason ilmiöistä. Ja silloin kun tämän hahmotuksen, sen ihmisen käsitteiden muodostuksen prosessi hahmoista käsitteisiin pystytään tutkimaan, silloin nämä koneet tekoäly pystyy käsitteelliseen ajatteluun. Kiitos. Hyvin sanottu siis. Ensinnäkin se käsitteellinen ajattelu, nythän näilläkään isoilla neuroverkoilla, niin siellähän ei ole mitään käsitteitä. Siellä ei ole mitään semmoista, mentäisiin käsitteeseen ja sitten käsitteestä taas sinne outputtiin. Sinne voitaisiin yrittää rakentaa semmoista kylläkin, ja joillain muilla neuroverkoilla, mitä aikanaan tutkittiin, niin semmoista on toki yritetty tehdäkin. Mutta nyt se on aivan totta, että varmaan tarvitaan nämä käsitteet, joiden avulla sitä sitten operoita siellä niin kuin korkeammalla tasolla. Mutta emme me oikeastaan edes tiedä, mitä ne käsitteet on. Onhan siitä Ihmisen aivoissa. Miten ne eroaa eläinten niin kuin ajattelusta? Niinpä, no toinen mitä haluaisin sanoa, että voihan se olla, että eläimillä on periaatteessa hyvin samanlaisia käsitteitä siellä aivoissaan, mutta niiltä puuttuu kieli. Siis ihmisellä näihin käsitteisiin liittyy sitten tämmöinen uusi erillinen asia, joka on kieli. Aivan oikein. Minä tätä kolmiota kanssa, jos olisin ruvennut jatkamaan tutkijana, niin minä olisin tutkinut juuri tätä hahmojen, käsitteiden ja kielen välistä kolmiota ja siinä tapahtuvaa liikehdintää. Juuri. Mutta onneksi en tuhlannut aikani siihen. No mitäs, siitähän olisi voinut tulla vaikka kuinka hyvä. Kun käyttää ChatGPT ja tietää, että siinä on syötetty malliin opetusosataksi se internetin sisältö, niin sitä miettii, että kuinka pitkälti se vain toimii tällaisena sisältöhakupohjaisena muistina ja kuinka paljon se pystyy yleistämään sitä opetusdataa. Ja jos se tekee näitä yleistyksiä, niin onko ne silloin fiksumpaan suuntaan vai onko ne tyhmempään suuntaan? Onko tätä jotenkin voitu kvantifioida? Siis voidaanko sitä sanoa jollakin eksaktilla tai määrällisellä mittarilla mitaten jotakin?
Joo, no, todellakaan en nyt sitten ole GPT-asiantuntija siinä mielessä, että olisin sitä ikinä tutkinut, mutta noinhan se juuri on, että kun se tavallaan tekee niin kuin sitä interpolaatiota siellä datajoukossa, niin pakostaakin ne on niin kuin hyvin lähellä sitä, mitä opetusjoukossa on. Ja usein sieltä tulee sitten niitä niin sanottuja hallusinointeja, eli asioita, mitkä yksinkertaisesti ei pidä paikkaansa. Kyllä varmaan jotain semmoisia empiirisiä kokeita on sitten tehty, että kuinka moni niistä vastauksista on oikein, kuinka moni on väärin. Ja kyllähän siellä on virheitä aivan hirvittävästi, että eihän sitä voi niin kuin ajatellakaan, että niitä chat-GPT-vastauksia käyttäisi missään semmoisessa, missä sen vastauksen pitää niin kuin olla totta. Tuskin edes sanomalehti-artikkeleissa ilman, että sen on niin kuin ihminen tarkastanut. Mutta tämä nyt menee sitten enemmän sinne semmoiselle puolelle, mistä täällä varmaan on parempia asiantuntijoita kuin minä. Joo, 15. Äsken oli puhetta siitä, että tekoäly kommunikoimaan, ainakin kaksi järjestelmää keskenään tai usein keskenään, niin kehittävät jonkinlaista kieltä, niin kausista puhetta, niin Leibniz vähän vanhempi neuropatti, niin esitti juuri tätä ideaa aikanaan, että kehitetään tämmöinen universaali kieli. Ja siinä nyt tietysti voitaisiin päästä eteenpäin ainakin syntaktisella tasolla. Ja mutta sitten se semantiikka tulee aika paljon vaikeammaksi, koska ihmisen merkitys on kokemusta ja odotusten summia. Ja nyt se kokemuspuoli pitäisi saada sitten rikastettua järjestelmille tai koneille. Ja sitten odotuspuolta, kyllä varmaan se näytettiin niitä aikakirjallisia juttuja, niin kyllä sitä odotuspuolta varmaan pystytään kehittämään. Syntyy semmoista dynaamista suhdetta maailmaan. Sitten, että siinä kommunikaatiossa on joku järki. No sitten ainakin ihan alkeisella tasolla niin käsitteistä, kun puhutaan, niin on yksilökäsitteitä ja yleiskäsitteitä, niin esitetään siinä ne kulkuneuvojen kohdalla niitä erilaisia yleiskäsitteitä. Ja on ollut aika vaikea asia oppia tunnistamaan koulussahan. Se sitten oppii ihminen ne tunnistamaan, mikä on minkälainen auto ja niin päin pois tai lailla. Tietysti armeijassa aikanaan piti tunnistaa noita lentokoneita ja sotalaivoja ja kaikkia ihan loputtomia. Nämä toimii nykyään varmaan ihan mikroajassa pystytään sanomaan, mikä lentokone meni mistäkin. Että se vaikeinti on kai sitten se, että sen aikeet tunnistaa, että onko se hyökkäävä tai mikä on tilanne, maailman tilanne, niin mikä siinä on oleellista. Niin sen oppiminen voi olla vaikeaa, tai ainakin kallista tulee olemaan kouluttaa. Mutta tämä kieliongelma, tässä on tietysti se yksi amainen kysymys, ja kieliähän on kaikki musiikki ja kuvakielet ja arkkitehtuurikin on kieli, että sitten vaikka vaikeampi on. No niin kun jos ajatellaan tätä käsite, yläkäsite, alakäsite, niin todella niissä esimerkeissä jotain sen näköistä oli, mutta ei se niin älykäs ole se tekoäly. Eli totuus on se, että kun siellä on ne 1000 mahdollista luokkaa, niin ne oli vaan, siellä sattuu olemaan sen niminen kuin car, tai lorry, tai ihan niiden joukossa, ja se ihan tekoäly vaan siitä läiski sitten niitä leipeleitä, ei se ymmärrä, että esimerkiksi lorry on niin kuin auto. Ei ollenkaan. Ellei se rakenneta sitten joku semmoinen hierarkkinen rakenne, mikä tietysti voisi olla mahdollista, mutta näin se ei edes semmoistakaan ole. Suomi on pieni maa, mutta meillä on muutamalla alalla, niin kuin esimerkiksi kvanttitietokoneessa ehkä jonkin verran ja minisatelliiteissa ja pelifilmoista päästy. Mikä on sun näkemys tästä suomalaisen tekoälytutkimuksen tulevaisuudesta? Mitä itsenäisen oppilaat nyt tällä hetkellä? Onko meidän kieli on tietysti vaikea, kun nämä perustuu kielimalleihin, niin se on tietysti vähän haittava tekijä, mutta mikä on sun nähdäksesi suomalaisen tekoälytutkimuksen ja teollisuuden tulevaisuus?
No tietysti se suomen kieli on siinä hankaluutena, mutta onhan siitä nyt se etukin, että ainakaan kukaan muu ei sitten suomen kielen järjestelmiä tee. Eli siinä on niin kuin sellainen pieni markkina meillä. Ehkä myös niin kuin pohjoismaiset kielet, ne on myös pieniä ja siellä nyt ei Skandinaviassa ihan niin vahvaa tutkimusta ole. Esimerkiksi nyt tämä mainitsin sen poro-mallin, mitä Turussa tehdään, niin mehän nyt laajentaa sen skandinaavisiin kieliin. Ja sitten tarkoituksena oli, että tulisi nimenomaan kaikille eurooppalaisille kielille soveltuva kielimalli, josta taas sitten nämä OpenAI, joka on se jenkkifirma, joka sen ChatGPT:n rakentanut, eihän ne on taas niistä oikeastaan ollenkaan kiinnostuneita. Ne on ehkä Espanja tai Ranska tai joku, mutta ei niitä kiinnosta kroatiankieliset mallit pätkääkään. Siinä on niin sellainen markkina-niche, missä suomalainen tekoäly voisi ainakin pärjätä. Mutta sitten ihan yleisellä tasolla niin Eurooppa on huonossa jamassa. Siinä Ranskassa on yksi firma, Mistral. Ja esimerkiksi Saksassa oikein tiedäkään, mitä tekoälyfirmoja se nyt olisi, että onko täällä sitten pääomien puute tai mitään, mutta ehkä täällä on joku niin kuin henkilö, joka näistä talousasioista enemmän tietää. Mutta täysin jäljessähän me ollaan niin kuin Jenkkejä ja Kiinaa. Ja voi olla, että jäädään vielä enemmän jälkeen. Ellei jotain tehdä rahaa. Kyllä fiksuja, niin kuin mäkin koulutin sen 50 tohtoria, ne on niissä firmoissa sitten ja varmaan ne kaikkensa yrittää, mutta tavallaan meillä niin tämä koulutuspuoli, tietysti itse kun sanon, niin olen Pukki Kaalimaan vartijana, mutta minusta tämä koulutuspuoli meillä on niin vahva. Et meillä on, kun tämä alkoi niin aikaisin 70-luvulla, meillä on sieltä lähtien niin koulutettu, viimeisesti jostain 80-luvulta, niin koulutettu tämän alan tohtoreita paljon aikaisemmin kuin monessa muussa maassa. Silloin semmoisen aikana, jolloin tekoäly ei ollut suosittu eikä ymmärretty, että se on niin tärkeä, niin täällä sille silti saatiin rahoitusta ja koulutettiin. Että onhan sekin aika iso asia, että täällä on paljon niin kuin sillä alalla koulutettuja ihmisiä. Jos voisi vähän kevyesti kysyä, että voisiko Suomeen kehittää tällaisen tekoälyarkkitehtikunnan? Mielellään. Se on sitten ihan arkkitehtien lähestyttävä, esimerkiksi sitä Finnish Center of AI, se keskus, joka on tämmöinen lippulaiva. Aallon yksi lippulaiva niitä keskuksia, niin sinne vaan. Yhteistyössä he on hyvin avoimia yhteistyöllä. Joo, tuolla taululla missä sanoo arkkitehtuurista käytetään sitten tiedon arkkitehtuuri, niin se liittyy tämmöiseen syvempään järjestelmään tai järjestelmien harmonisointiin, että kyllä se semmoinen idea, jota kannattaa korvan kanssa laittaa. Itse puhuin tekoälykirjoituksissa niin semmoisesta kuin master systems, jotka harmonisoi expert-systeemien toimintaa. Että se niin kuin johti semmoista isoa puulankia, jossa oli näitä expert-systeemejä töissä tavallaan, leikillisesti sanon. Että samahan se olisi tietysti, että josta on näitä oppeja otettu, niin jos meillä on 50 tohtoria niin koulutettu aikanaan, niin pystyykö suomalaisen koulutuksen pohjalta 50 tohtoria perustamaan suuren firman, jossa on itse töissä ja saamaan sen niin kuin harmonisoitua tavallaan. Ettei tulla kilpailevia liikkejä, vaan että siitä saadaan joku suurempi yksilöyritys aikaiseksi. Joo, no se on, esimerkiksi Aalto-yliopistohan siellä on tämmöinen Aalto Enterprise, mikä nyt onkaan, jotka yrittää näitä pikkufirmoja niin kasvatella, mutta se on sitten niiden kavereiden oma asia, että haluatko sen tehdä ja saako ne pääomia kerättyä vai meneekö ne mieluummin sitten. Aika moni näistä mun oppilaistakin on sitten kumminkin mennyt tonne Googlelle tai Facebookille ja niihin töihin, valinnut sen uran. Se ei ole ehkä edes professorien asia, vaan jonkun, täytyyhän meidän rohkaista heitä, mutta en mä ole halunnut mitään firmaa ainakaan itse koskaan perustaa. Ehkä olisi kannattanut. Kohosella oli. Kohosella oli, mutta sehän teki vaan näitä tämmöisiä,
mitä ne oli, transkutaanisia jotain eksitaattoreita. Vielä kysymyksiä, kun olen huomannut, että tässä on joku viimeinen. Hyvinhän siellä kysymyksiä tuli mielenkiintoista aiheen esittämistä. Kiitos. Siltä osin. Meillähän tämä aikataulu tässä rupeaa sitten summautumaan yhteen ja saatiin paljon aikaiseksi. Onko sulla vielä jotain, mikä haluaisit sanoa lopuksi vai jokohan tässä oli meillä? No ei ole kyllä. Siinä se sulle sanon, että oli aika kiva päivittää nämä kalvot, kun en ole varmaan 4 vuoteen pitänyt esitelmää oikein kenellekään, enkä ainakaan näin arvovaltaiselle yleisölle, että opiskelijoille lähinnä. Täältä tulee sentään kysymyksiä, opiskelijat on vaan kiinnostuneita, saako opintopisteet siitä. Joo, kiitos teille. Joo, kiitos.